Multiva E-mallisten kylvölannoittimien kiertokoe on erittäin käyttäjäystävällinen, helppo ja nopea toimenpide. Kiertokoetta ei tehdä enää määrälle tai aarinalalle, vaan se tehdään kylvettävälle materiaalille. Kiertokoetta tehtäessä kylvölannoittimen terminaali laskee, kuinka paljon kylvettävää materiaalia virtaa syöttimeltä, kun syöttötelat pyörähtävät yhden kierroksen. Kylvettäessä kylvökoneen terminaali sääntää syöttölaitteiden pyörimisnopeuden, kylvettävän materiaalin, kylvettävän määrän ja ajonopeuden mukaan, täysin automaattisesti. Kiertokokeen teon jälkeen määränsääntö lohkokohtaisesti tai lohkon sisällä käy erittäin kätevästi ja helposti. Kiertokoetta ei siis enää tarvitse tehdä uudelleen. Ja nyt tutustutaan Multiva E-mallien kiertokokeen tekoon. Aloitetaan kiertokokeen esivalmisteluilla. Koneen laitetaan kiertokoeasentoon koneen vasemmassa etureunassa olevan kiertokoevivun avulla. Tämän jälkeen säädetään sulkuluukut ohjekirjan mukaisesti ja pohjaläppä kylvettävän materiaalin mukaan ja laitetaan kiertokoekaukalot oikeiden syöttimien alle. Esivalmistelujen tekemisen jälkeen menemme varsinaiseen kiertokokeeseen. Menemme traktorin ohjaamoon ja terminaalista käyttäjäasetuksiin ja sieltä kiertokoevalikkoon. Valitsemme säiliön, johon kiertokoe tehdään, siemen, lannoite, piensiemen, ja tämän jälkeen valitaan muistipaikka, johon kiertokoe tehdään, ja painetaan starttia. Tulemme ohjaamosta koneen viereen ja painamme koneen vasemmassa etukulmassa olevaa sähkönappia ja täytämme syöttimet. Tämän jälkeen käymme ohjaamossa nollaamassa kiertokoeen laskurin. Ja nyt aloitetaan varsinainen kiertokoe. Tullaan taas koneen viereen, painetaan koneen vasemmassa etukulmassa olevaa sähkönappia, kunnes siihen syttyy valo. Tässä kohtaa syöttöakseli on pyörähtänyt 5 kierrosta, jolloin saavutetaan optimaalinen laskentatarkkuus. Ei haittaa, vaikka painamme nappia valon syttymisen jälkeen hieman pitempään, koska kone osaa laskea kierron. Ja nyt olemme valmiita punnitsemaan kiertokoetuloksen, ja punnitsemisen jälkeen kiertokoetulos syötetään grammoina terminaaliin ja painetaan OK:ta ja kiertokoe on valmis. Näin yksinkertaista ja helppoa se on. Ennen kylvön aloittamista laitamme terminaaliin lohkokohtaiset kylvömäärät, tavoitetasot, ja laitamme myös kylvökoneen kiertokoevivun kylvöasentoon. Ja nyt ollaan valmiita kylvämään.